Oppitunti 1. Kuinka usein tulet tähän puistoon? Kuinka usein tulet tähän puistoon? Yritän tulla ainakin kerran viikossa. Se on loistava tapa rentoutua kiireisen viikon jälkeen. Kuulostaa kivalta. Käyn täällä yleensä joka toinen viikko. Siellä on niin paljon nautittavaa. Ehdottomasti. Tiesitkö, että tämä puisto kattaa yli 200 hehtaaria? Se on yksi kaupungin suurimmista viheralueista. Vau, en tajunnut, että se on niin iso. Mitä pidät siitä eniten? Rakastan erilaisia polkuja. On yli 5 mailia kävelyreittejä, jotka sopivat erinomaisesti hyvään vaellukseen. Ja villieläimet täällä ovat myös hämmästyttäviä. Olen havainnut peuroja ja erilaisia lintuja vierailuillani. Nimenomaan. Tässä puistossa asuu yli 150 lintulajia, joten se on loistava paikka lintujen tarkkailuun. Vaikuttavaa. On mukavaa, että tällainen luonnollinen pakopaikka on lähellä kaupunkia. Varmasti. Tällaiset puistot ovat ratkaisevan tärkeitä mielenterveydellemme ja hyvinvoinnillemme. Ne tarjoavat tilaa yhteydenpitoon luontoon. Olen täysin samaa mieltä. Tunnen itseni aina virkistyneeksi vietettyäni aikaa täällä. Minäkin. Se on hieno muistutus siitä, kuinka tärkeää on suojella näitä viheralueita. Oppitunti 2. Nautitko ruuastasi? Mietitkö koskaan, kuinka paljon iloa ruoka tuo elämäämme? Ehdottomasti. Tiesitkö, että maku on yksi 5 aististamme, ja sillä on valtava rooli ruoan nauttimisessa? Oikein. Ja on kiehtovaa, että kielellämme on yli 10 000 makuhermoa, joista jokainen vastaa erilaisten makujen havaitsemisesta. Nimenomaan. Lisäksi kulttuuri ruoan ympärillä vaihtelee niin paljon. Esimerkiksi joissakin maissa aterioiden jakaminen on merkittävä osa sosiaalista elämää. Rakastan sitä. Ruoka voi myös herättää muistoja ja tunteita. Tutkimukset osoittavat, että tietyt hajut voivat laukaista eläviä muistoja menneisyydestämme. Kyllä. Ja on mielenkiintoista, että ruoan aromi voi todella parantaa käsitystämme makusta, mikä tekee siitä nautinnollisemman. Siinä on järkeä. Luin, että keskivertoihminen viettää noin 67 minuuttia päivässä syömiseen, mikä on melkoinen aika paljon aikaa, joka on omistettu nautinnolle. Varmasti. Eikä kyse ole vain syömisestä. Ruoanlaitto voi olla myös luova ulostulo monille ihmisille. Ehdottomasti. Ruoanlaitto mahdollistaa itsensä ilmaisemisen ja voi olla hauska tapa tutustua eri kulttuureihin keittiöidensä kautta. Ja tarjolla on niin monia ruokavaihtoehtoja katuruuasta gourmetruokailuun. Jokaiselle on jotain nautittavaa. Oppitunti 3. Mihin kaupunkiin aiot mennä? Niin, minne aiot mennä seuraavalle matkallesi? Olen harkinnut muutamia kaupunkeja, kuten Pariisi tai Tokio. Molemmilla on niin rikkaita kulttuureja. Pariisi on hämmästyttävä. Tiesitkö, että kaupunki tunnetaan nimellä valon kaupunkia ja sillä on yli 70 miljoonaa kävijää Se on vuosittain? vaikuttavaa. Tokio on myös kiehtova, sen sekoitus perinteistä ja modernia arkkitehtuuria. Ehdottomasti, ja se on maailman väkirikkain kaupunki. Pääkaupunkiseudulla on yli 37 miljoonaa ihmistä. Vau, en tajunnut, että se on niin suuri. Entä ruokakenttä näissä kaupungeissa? Pariisi on kuuluisa leivonnaisista, erityisesti croissanteista ja makaroneista, kun taas Tokio tarjoaa uskomattomia sushia ja ramenia. Molemmat kuulostavat herkullisilta. Entä näiden kaupunkien historialliset kohteet? Pariisissa voit vierailla Eiffel-tornissa ja Louvreissa, jossa on tuhansia taideteoksia, mukaan lukien Mona Lisa.
Tokiossa on historiallinen Sensoji-temppeli, joka juontaa juurensa vuoteen 645 JKR. Se on pakko nähdä. Näyttää siltä, että molemmilla kaupungeilla on niin paljon tarjottavaa. On vaikea valita. Tiedän, eikö niin? Jokaisella kaupungilla on ainutlaatuinen viehätys ja kokemukset tutkittavaksi. Oppitunti 4. Ruoka ostettavaksi supermarketista. Oletko koskaan ajatellut, kuinka navigoida supermarketissa tehokkaasti? Ehdottomasti. Valittavana on niin paljon, että se voi olla ylivoimaista. Oikein. Tiesitkö, että keskimääräisessä supermarketissa on yli 30 000 tuotetta? Vau, se on paljon. Ja on tärkeää tietää, mitä etsiä. Nimenomaan. Tuoreet tuotteet ovat avainasemassa. Hedelmät ja vihannekset ovat täynnä vitamiineja ja kivennäisaineita. Luin, että erilaisten värikkäiden hedelmien ja vihannesten syöminen voi vähentää kroonisten sairauksien riskiä. Kyllä. Ja älä unohda täysjyviä. Ne tarjoavat välttämättömiä kuituja ja ravintoaineita. Olen myös kuullut, että vähärasvaiset proteiinit ovat tärkeitä lihasten terveydelle. Nimenomaan. Ruuat, kuten kana, kala ja palkokasvit, ovat hyviä vaihtoehtoja. Entä meijerituotteet? Tiedän, että se on hyvä kalsiumin lähde. Kyllä. Vähärasvainen tai rasvaton maitotuotteet voivat auttaa ylläpitämään vahvoja luita. Vaikuttaa siltä, että tietoisten valintojen tekeminen voi todella vaikuttaa terveyteemme. Ehdottomasti. Lisäksi etikettien ymmärtäminen voi auttaa välttämään jalostettuja elintarvikkeita, joissa on paljon sokeria ja natriumia. Oppitunti 5. Haluatko pelata tietokonepeliä? Hei, haluatko pelata tietokonepeliä? Toki. Tiesitkö, että pelialan arvo on yli 159 miljardia dollaria? Uskomatonta. Ja se kasvaa joka vuosi, eikö niin? Ehdottomasti. Itse asiassa maailmanlaajuisesti on yli 3 miljardia pelaajaa. Vau! Mikä mielestäsi tekee pelaamisesta niin suosittua? Se on loistava tapa olla yhteydessä ystäviin ja kokea mukaansa tempaavaa tarinankerrontaa. Totta. Lisäksi tutkimukset osoittavat, että pelaaminen voi parantaa ongelman ratkaisutaitoja ja käsi-silmän koordinaatiota. Nimenomaan. Ja monet pelit edistävät tiimityötä ja strategista ajattelua. Olen kuullut myös, että jotkut pelit voivat auttaa vähentämään stressiä. Se on hieno etu. Joo, se voi olla hauska pako todellisuudesta. On kiehtovaa, miten pelaaminen on kehittynyt. Oikein. Niin monien tyylilajien kanssa jokaisella on jotain nautittavaa. Nimenomaan. Valitaanpa peli ja aloitetaan. Oppitunti 6. Kuinka meidän pitäisi edistää markkinointisuunnitelmaamme? Niin, miten mielestäsi meidän pitäisi edistää markkinointisuunnitelmaamme? Uskon, että sosiaalisen median alustojen hyödyntäminen on ratkaisevan tärkeää. Yli 4,5 miljardia ihmistä käyttää sosiaalista mediaa maailmanlaajuisesti. Se on valtava yleisö. Mihin erityisiin alustoihin meidän mielestäsi pitäisi keskittyä? Alustat, kuten Instagram ja Facebook, ovat erinomaisia visuaaliseen sisältöön, kun taas LinkedIn on täydellinen B2B-markkinointiin. Mielenkiintoista. Luin myös, että sähköpostimarkkinoinnin ROI on $42 jokaista käytettyä dollaria kohden. Vaikuttavaa. Ehdottomasti. Kohdennettujen postikampanjoiden luominen voi todella lisätä sitoutumista yleisömme kanssa. Entä sisältömarkkinointi? Olen kuullut, että se on välttämätöntä bränditietoisuuden rakentamisessa. Kyllä sisältömarkkinointi tuottaa 3 kertaa enemmän liidejä kuin perinteiset markkinointimenetelmät, mikä on merkittävää. Siinä on järkeä. Meidän pitäisi myös harkita vaikuttajakumppanuuksia laajemman yleisön tavoittamiseksi, eikö niin? Ehdottomasti.
Vaikuttajamarkkinointi voi tuottaa jopa 11-kertaisen sijoituksen tuoton, mikä on melko tehokasta. Vau, tästä alkaa tulla jännittävää. Kuulostaa siltä, että meillä on paljon hienoja vaihtoehtoja tutkittavaksi. Varmasti. Oikeilla strategioilla voimme todella saada markkinointisuunnitelmamme erottumaan. Oppitunti 7. Työelämän tasapaino. Oletko huomannut, kuinka monet ihmiset kamppailevat työ- ja yksityiselämän tasapainon kanssa nykyään? Ehdottomasti. Tutkimukset osoittavat, että noin 60% työntekijöistä tuntee olevansa ylikuormittuneita työtehtävistään. Se on merkittävä määrä. Se vaikuttaa todella myös heidän mielenterveyteensä. Kyllä, tutkimukset osoittavat, että huono työ- ja yksityiselämän tasapaino voi johtaa lisääntyneeseen stressiin ja uupumukseen. Eikä kyse ole vain stressistä, se voi vaikuttaa myös tuottavuuteen. Nimenomaan. Yritykset, jotka edistävät terveellistä työ- ja yksityiselämän tasapainoa, näkevät työntekijöiden tuottavuuden lisääntyvän 20%. Vau, se on vaikuttavaa. Mitkä ovat yleisiä merkkejä huonosta työ- ja yksityiselämän tasapainosta? Joitakin merkkejä ovat jatkuva väsymys, henkilökohtaisten suhteiden laiminlyöminen ja vaikeuksia irrottautua työstä. Kuulostaa vaikealta tilanteelta olla, mutta miksi on niin tärkeää käsitellä tätä ongelmaa? Työ- ja yksityiselämän tasapainon ratkaiseminen on ratkaisevan tärkeää, koska se voi parantaa yleistä hyvinvointia ja johtaa onnellisempiin ja terveempiin työntekijöihin. Siinä on järkeä. Tasapainoinen elämä voi johtaa myös parempaan työtyytyväisyyteen. Ehdottomasti. Kun työntekijät tuntevat olevansa tasapainoisia, he ovat sitoutuneempia ja motivoituneempia työssä. Oppitunti 8. Tehdäänkö vähän liikuntaa aamiaisen jälkeen? Mitä mieltä olet treenaamisesta aamiaisen jälkeen? Olen kuullut, että siitä voi olla hyötyä ruoansulatukselle. Nimenomaan. Tutkimukset osoittavat, että kevyt liikunta voi lisätä aineenvaihduntaa jopa 15% aterian jälkeen. Todella. En tiennyt, että sillä voi olla niin suuri vaikutus aineenvaihduntaan. Lisäksi se voi auttaa säätelemään verensokeritasoja, mikä on erittäin tärkeää. Siinä on järkeä. Luulen, että se voi estää ne aterian jälkeiset energiakataukset, eikö niin? Ehdottomasti. Tutkimukset viittaavat siihen, että jopa lyhyt kävelymatka syömisen jälkeen voi auttaa vakauttamaan energiatasoja. Ja olen kuullut, että se voi myös parantaa mielialaa. Kyllä. Liikunta vapauttaa endorfiineja, jotka voivat parantaa yleistä mielialaa ja vähentää stressiä. Kuulostaa win-win tilanteelta. Saatan vain kokeilla sitä. Sinun pitäisi. Se on yksinkertainen tapa aloittaa päivä positiivisella tavalla. Rakastan ajatusta yhdistää aamiainen pieneen liikkeeseen. Oppitunti 9. Saavummeko Pariisiin ennen keskipäivää? Saavutaanko Pariisiin ennen puoltapäivää? No, se riippuu useista tekijöistä, kuten lähtöajasta ja liikenneolosuhteista. Oikein. Luin, että keskimääräinen matka-aika Lontoosta Pariisiin junalla on noin 2 tuntia ja 15 minuuttia. Nimenomaan. Ja jos lähdemme aikaisin, voimme välttää aamun ruuhka-ajan, mikä voi lisätä ylimääräistä aikaa matkallemme. Siinä on järkeä. Lisäksi Eurostarjunat tunnetaan täsmällisyydestään, ja ajallaan suoritusaste on noin 90%. Kyllä, ja meidän pitäisi myös miettiä aikaa, joka kuluu juna-asemalle ja mennä turvatoimien läpi. Totta. Jos otamme huomioon noin 30 minuuttia siihen, meidän pitäisi olla kunnossa niin kauan kuin lähdemme kello 8 mennessä. Nimenomaan.
Joten jos pidämme kiinni aikataulustamme, meidän pitäisi ehdottomasti saapua Pariisiin ennen keskipäivää. En malta odottaa. On hienoa tutustua kaupunkiin heti saapuessamme. Ehdottomasti. Ajattele vain kaikkia nähtävyyksiä, joita pääsemme näkemään. Oppitunti 10. Haluaisin ostaa juomia. Hei, aiotko napata juomia? Mitä sinä yleensä menet? Yleensä pidän kiinni vedestä, mutta rakastan myös uusien mehujen kokeilemista. Vesi on erittäin tärkeää, eikö niin? Se muodostaa noin 60% kehostamme. Nimenomaan. Hydratoituminen voi parantaa energiatasoa ja yleistä terveyttä. Luin, että hedelmämehut voivat tarjota välttämättömiä vitamiineja, kuten appelsiinien C-vitamiinia. Totta, mutta joidenkin mehujen sokeripitoisuutta on kuitenkin hyvä tarkkailla. Joo, ja virvoitusjuomat voivat olla hauskoja, mutta niissä on usein paljon sokeria eikä ravintoarvoa. Nimenomaan. On mielenkiintoista, kuinka jotkut juomat voivat olla virkistäviä, mutta eivät välttämättä terveellisiä. Varmasti. Luulen, että kyse on tasapainosta ja siitä, että tiedät mitä juot. Ehdottomasti. Ja on aina mukavaa kokeilla jotain uutta silloin tällöin. Joten ajatteletko vettä, mehua tai ehkä soodaa tänään? Mennään sekoittamaan. Vähän kaikesta kuulostaa hyvältä. Oppitunti 11. Tulevan lukuvuoden opiskeltavat aiheet. Oletko miettinyt, mitä aiheita opiskella ensi vuonna? Minulla on. Mielestäni STEM-aiheet ovat todella tärkeitä, etenkin työmarkkinoiden kehittyessä. Ehdottomasti. Tiesitkö, että STEM-työpaikkojen ennustetaan kasvavan 8% seuraavan vuosikymmenen aikana? Se on merkittävä lisäys. Entä taide? Ne ovat myös ratkaisevia, eikö niin? Ehdottomasti. Tutkimukset osoittavat, että taidekasvatukseen osallistuvat opiskelijat menestyvät akateemisesti yleisesti paremmin. Olen myös kuullut, että humanistiset aineet auttavat kehittämään kriittisen ajattelun taitoja. Kyllä. Itse asiassa 93% työnantajista arvostaa kriittisen ajattelun taitoja työnhakijoissa. Siinä on järkeä. Entä kielet? Ne ovat yhä tärkeämpiä globalisoituneessa maailmassamme. Varmasti. Kaksikielisillä henkilöillä on usein paremmat työmahdollisuudet ja ansaintamahdollisuudet. On kiehtovaa, kuinka jokainen aihe edistää monipuolista koulutusta. Oikein. Kyse on tasapainon löytämisestä, joka toimii yksilöllisten etujen ja uratavoitteiden kannalta. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan kaikkiin näihin aiheisiin ensi vuonna. Oppitunti 12. Opintostrategiat. Hei, oletko koskaan ajatellut, kuinka opintostrategiat voivat todella vaikuttaa akateemiseen suorituskykyyn? Ehdottomasti. Luin jostain, että tehokkaita opiskelutekniikoita käyttävät opiskelijat voivat parantaa arvosanoitaan jopa 30%. Se on vaikuttavaa. Mitkä ovat joitain näistä tekniikoista? Yksi suosittu menetelmä on Pomodoro-tekniikka, johon kuuluu 25 minuutin opiskelu ja sitten 5 minuutin tauko. Olen kuullut siitä. Se auttaa ylläpitämään keskittymistä ja vähentää uupumusta, eikö niin? Nimenomaan. Ja siellä on myös aktiivinen muistaminen, jossa testaat itseäsi materiaalilla sen sijaan, että luet sen uudelleen. Kuulostaa tehokkaalta. Se on kuin sitoutuisi sisältöön sen sijaan, että kuluttaisit sitä passiivisesti. Kyllä. Tutkimukset osoittavat, että aktiivinen muistaminen voi johtaa parempaan tietojen säilyttämiseen. Entä opiskeluympäristöt? Olen kuullut, että ne voivat vaikuttaa myös suorituskykyyn.
Olet oikeassa. Kalifornian yliopiston tutkimuksessa todettiin, että sotkuinen, hiljainen tila voi lisätä keskittymistä ja tuottavuutta. Se on kiehtovaa. On järkevää luoda ympäristö, joka edistää oppimista. Ehdottomasti. Oikeilla strategioilla ja ympäristöllä voi olla valtava ero akateemisessa menestyksessä. Oppitunti 13. Valmistus juuri ajoissa. Oletko kuullut Just in Time-valmistuksesta? Se on todella mielenkiintoista. Joo, tiedän siitä vähän. Kyse on jätteen vähentämisestä, eikö niin? Nimenomaan. Sen tavoitteena on tuottaa vain sitä, mitä tarvitaan, kun sitä tarvitaan, minimoimalla varastokustannukset. Luin, että se sai alkunsa Japanista Toyotan kanssa 1970-luvulla. He todella olivat edelläkävijöitä Aivan tämän oikein. lähestymistavan. Ja se on auttanut yrityksiä parantamaan tehokkuutta ja reagoimaan markkinoiden muutoksiin. Kuulin myös, että se voi johtaa laadukkaampiin tuotteisiin, koska ongelmat tunnistetaan ja ratkaistaan nopeasti. Ehdottomasti. Virtaviivaisen prosessin avulla yritykset voivat keskittyä jatkuvaan parantamiseen. Ja kuulostaa siltä, että se voi todella hyödyttää myös pieniä yrityksiä, ei vain suuria valmistajia. Varmasti. Pienyritykset voivat sopeutua nopeasti ja vähentää kustannuksia, mikä on ratkaisevan tärkeää niiden kasvulle. On kiehtovaa, kuinka tämä menetelmä on muuttanut alaa. Se todella korostaa tehokkuutta. Kyllä, ja kyse on myös vahvojen suhteiden luomisesta toimittajien kanssa oikea-aikaisen toimituksen varmistamiseksi. Siinä on Järkeä. Yhteistyö näyttää olevan avainasemassa Justin Time-toiminnan tehostamisessa. Oppitunti 14. Ohjelmistokoulutus. Onko sinulla ollut mahdollisuus tutustua ohjelmistopakettiin vielä? Ei oikeastaan, mutta olen kuullut, että se voi todella lisätä tuottavuutta. Ehdottomasti. Tutkimukset osoittavat, että integroituja ohjelmistoja käyttävät yritykset voivat lisätä tuottavuutta jopa 30%. Vau, se on vaikuttavaa. Mitä erityisiä työkaluja paketti sisältää? Se sisältää projektin hallinnan, raportointityökalut ja viestintäominaisuudet yhdessä paikassa. Kuulostaa kätevältä. Miten se auttaa tiimityössä? No, kun kaikki on keskitetty, tiimin jäsenet voivat tehdä yhteistyötä reaaliajassa vähentäen virheellistä viestintää. Ymmärrän sen. Joten se voi todella virtaviivaistaa työnkulkuamme. nimenomaan. Lisäksi edistymisen seuranta on paljon helpompaa, mikä voi johtaa parempiin projektituloksiin. Siinä on järkeä. Näen, kuinka näiden työkalujen hallitseminen voi todella vaikuttaa. Varmasti. Yritykset, jotka investoivat ohjelmistojensa koulutukseen, näkevät merkittävän sijoitetun pääoman tuoton. Odotan innolla, että saan oppia lisää siitä. Se kuulostaa pelin muuttajalta. Oppitunti 15. Terveyssääntelyn noudattaminen. Olen kuullut viime aikoina paljon terveysmääräisten noudattamisesta. Kuinka tärkeää se todella on meidän alallamme? Se on uskomattoman tärkeää. Muistan tapauksen, jossa pieni laiminlyönti lääkkeiden varastoinnissa johti vakavaan vaaratilanteeseen. Potilas sai väärän annoksen, koska lääkkeitä ei säilytetty määräysten mukaisesti. Kuulostaa hälyttävältä. Mitä seuraavaksi tapahtui? No onneksi henkilökunta sai sen ajoissa kiinni, mutta se korosti kuinka tärkeää noudattaminen on. Yhteiskomission mukaan 80% vakavista lääketieteellistä virheistä liittyy virheellistä viestintää potilassiirtojen aikana, mikä johtuu usein protokollien noudattamatta jättämisestä. Vau, en tajunnut tilastojen olevan noin korkeita.
Miten varmistat vaatimusten mukaisuuden osastollasi? Teemme säännöllisiä koulutuksia ja auditointeja. Esimerkiksi meillä oli äskettäin yllätystarkastus, ja se oli herätys kaikille. Löysimme useita alueita, joilla voisimme parantaa toimintatapojamme. Siinä on järkeä. Johtiko tarkastus merkittäviin muutoksiin? Ehdottomasti toteutimme lääkityksen antamiseen uuden tarkistuslistajärjestelmän, joka on vähentänyt virheitä 30% sen käytön aloittamisen jälkeen. Kyse on turvallisuuden kulttuurin luomisesta. Näen, kuinka vaatimusten mukaisuus voi vaikuttaa suoraan potilasturvallisuuteen. Se on paljon vastuuta, eikö niin? Se on, mutta se on myös palkitsevaa, tietäen, että määräysten noudattaminen suojaa potilaita, tekee kaikesta kannattavaa. Se on tiimityötä ja jokaisella on oma roolinsa. Oppitunti 16. Innovatiiviset oppimiskokemukset. Olen kuullut paljon siitä, miten tekniikka muuttaa koulutusta. Onko sinulla kokemusta innovatiivisista oppimistyökaluista? Ehdottomasti. Käytin äskettäin virtuaalitodellisuussovellusta historiatunnille. Se antoi minulle mahdollisuuden tutkia muinaisia sivilisaatioita tavalla, jota oppikirjat eivät koskaan voineet. Kuulostaa hämmästyttävältä. Auttoiko se sinua ymmärtämään materiaalia paremmin? Ehdottomasti. Marylandin yliopiston tutkimus osoitti, että VRÄ käyttävät opiskelijat saivat testeissä 20% korkeammat tulokset verrattuna perinteisiä menetelmiä käyttäviin. Ymmärrän, kuinka se tekisi oppimisesta kiinnostavampaa. Oliko sinulla haasteita, joita kohtaat sen kanssa? Kyllä, aluksi. Tekniikka tuntui ylivoimaiselta. Jouduin käyttämään aikaa välineisiin tutustumiseen. Mutta kun tein sen, se oli sen arvoista. Voin samaistua. Olen hermostunut kokeilemaan uutta tekniikkaa joskus. Miten pääsit tuon yli? Pyysin luokkatovereistani apua ja katsoin jopa opetusvideoita verkossa. Se helpotti oppimiskäyrää paljon. Hyvä idea. Yhteistyöllä voi todella olla merkitystä. Luuletko, että nämä työkalut ovat tulleet jäädäkseen? Ehdottomasti. Maailman talousfoorumin raportin mukaan digitaalisen oppimisen odotetaan kasvavan merkittävästi ja 70% opettajista uskoo sen lisäävän opiskelijoiden sitoutumista. Kiitos, että jaoit kokemuksesi. Olen innoissani voidessani tutkia lisää näitä työkaluja itse. Sinun pitäisi. Teknologian omaksuminen voi avata niin monia uusia mahdollisuuksia oppimiseen. Oppitunti 17. Leirintäalueen toiminta. Hei! Kuulin, että menit telttailemaan viime viikonloppuna. Miten se meni? Se oli hämmästyttävää. Mutta meitä pelotti äkillinen sademyrsky. Opimme, kuinka tärkeää on tarkistaa sää ennen lähtöä. Vau, kuulostaa intensiiviseltä. Mitä teit, kun myrsky iski? Asensimme nopeasti pressun leirintäalueemme päälle pitääksemme kaiken kuivana. Luin leirintäoppaasta, että varasuunnitelman valmistelu voi säästää matkasi. Se on fiksua. Oliko sinulla kaikki tarvitsemasi? Enimmäkseen, mutta unohdimme muutamia välttämättömiä asioita, kuten ylimääräisiä paristoja lyhtyyn. Opin, että tarkistuslistan tekeminen ennen matkaa on ratkaisevan Ymmärrän, tärkeää. kuinka siitä olisi apua. Mikä oli paras osa matkaa sinulle? Ehdottomasti nuotiotarinat yöllä. Se on loistava tapa sitoutua. Kansallispuistopalvelu ehdottaa tarinoiden jakamista tapana olla yhteydessä luontoon ja toisiinsa. Kuulostaa hauskalta. Onko vinkkejä henkilölle, joka haluaa kokeilla retkeilyä ensimmäistä kertaa? Ehdottomasti. Aloita yksinkertaisella leirintäalueella, pakkaa vaatekerroksia ja älä unohda ensiapupakkausta.
American Camping Association suosittelee näitä turvallisen ja nautinnollisen kokemuksen varmistamiseksi. Oppitunti 18. Milloin aiot nukkua tänä iltana? En ole vielä varma, mutta luin, että aikuisten tulisi pyrkiä 7-9 tunnin uneen joka yö. Aivan oikein. Uni on ratkaisevan tärkeää yleiselle terveydellemme ja hyvinvoinnillemme. Juuri unen puute voi johtaa ongelmiin, kuten keskittymiskyvyn heikkenemiseen ja mielialan vaihteluihin. Ja tiesitkö, että krooninen unenpuute voi lisätä vakavien terveysongelmien riskiä? Kyllä, luin, että se voi jopa vaikuttaa immuunijärjestelmäänsä ja sydämen terveyteen. On kiehtovaa, kuinka tärkeää uni todella on. Se on kuin kehomme nollauspainike. Ehdottomasti. Lisäksi laadukas uni voi parantaa muistiasi ja luovuuttasi. Pitäisi varmaan alkaa rauhoittua aikaisemmin tänä iltana. Entä sinä? Taidan yrittää päästä nukkumaan 10 mennessä. On hyvä aika ladata seuraavaa päivää Kuulostaa varten. suunnitelmalta. Nukkuminen todella tekee eron. Varmasti. Hyviin yöuniin. Oppitunti 19. Viikonloppusuunnitelmamme. Niin, mitkä ovat viikonlopun suunnitelmat? Onko jotain jännittävää rivissä? Ehdottomasti. Harkitsen retkeilyä. Tiesitkö, että vaellus voi vähentää stressitasoa? Kuulostaa hyvältä. Luin, että luonnossa viettäminen voi parantaa mielialaa merkittävästi. Nimenomaan. Lisäksi se on hyvä treeni. 30 minuutin vaellus voi polttaa noin 200–400 kaloria intensiteetistä riippuen. Vau, en tiennyt, että se poltti niin paljon kaloreita. Mihin polkuun aiot osua? Lähistöllä on kaunis polku, josta on upeat näkymät vuorille. Se on noin 5 kilometrin lenkki. Kuulostaa hämmästyttävältä. Saatan liittyä sinuun. Olen kuullut, että patikointi voi parantaa myös luovuutta. Kyllä, tutkimukset osoittavat, että ulkona viettäminen voi parantaa luovaa ongelmanratkaisua jopa 50%. Se on vankka syy mennä ulos. Mitä muuta olet suunnitellut viikonlopuksi? Haluan myös katsoa tuon uuden taidenäyttelyn keskustassa. Taide voi herättää iloa ja innostaa luovuutta. Rakastan tuota ideaa. Lisäksi gallerioissa käyminen voi auttaa tukemaan paikallisia taiteilijoita ja kulttuuria. Nimenomaan. Taiteeseen ja kulttuuriin osallistuminen on loistava tapa rentoutua ja oppia jotain uutta. Oppitunti 20. Tulosta kopiosopimuksesta. Ajoin juuri tulostaa kopion sopimuksesta. Tiedätkö vaiheet sen tekemiseksi? Toki. Ensin sinun on varmistettava, että tietokoneellasi on oikea asiakirja auki. Sain sen. Sen jälkeen, mitä seuraavaksi? Seuraavaksi haluat tarkistaa tulostimen asetukset varmistaaksesi, että kaikki on määritetty oikein. Olen kuullut, että fyysisen kopion saaminen voi olla todella tärkeää. Nimenomaan. Fyysinen kopio voi toimia oikeudellisena todisteena riitatilanteissa. Ja se auttaa myös kirjanpidossa, eikö niin? Kyllä. Fyysisten kopioiden tallentaminen voi olla helpompaa referenssin ja organisoinnin kannalta. Ymmärrän. Entä sitten varsinainen tulostusprosessi? Kun olet valmis, napsauta vain tulostusvaihtoehtoa ja valitse tulostinluettelosta. Kuulostaa tarpeeksi yksinkertaiselta. Onko vinkkejä laadun tarkistamiseen ennen tulostamista? Voit esikatsella asiakirjaa ensin varmistaaksesi, että kaikki näyttää oikealta ennen kuin tulostat sen. Hienoa.
Tunnen olevani valmiimpi saamaan sopimukseni painettua nyt. Mahtavaa! On aina hyvä olla paperinen kopio käsillä varmuuden vuoksi. Oppitunti 20. Projektin aikataulu. Niin, oletko koskaan ajatellut, kuinka tärkeää projektin aikataulu on onnistumisen kannalta? Ehdottomasti. Hyvin jäsennelty aikataulu voi parantaa tehokkuutta ja pitää kaikki tiellä. On mielenkiintoista, että tutkimukset osoittavat, että projektit, joilla on selkeät aikataulut, valmistuvat 30% todennäköisemmin Oikein. ajoissa. Ja ilman aikataulua tehtävät voivat helposti jäädä huomiota tai viivästyä, mikä voi johtaa budjetin ylityksiin. Nimenomaan. Virstanpylväät ovat keskeisiä tarkistuspisteitä, jotka auttavat joukkueita mittaamaan edistymistä ja pysymään motivoituneina. Tiesitkö, että projektin hallintaohjelmiston käyttö voi parantaa yhteistyötä ja näkyvyyttä tiimien välillä? Kyllä, työkalut, kuten Gantt-kaaviot, auttavat visualisoimaan aikatauluja ja riippuvuuksia, mikä helpottaa tehtävien hallintaa. Lisäksi säännölliset aikataulun päivitykset voivat auttaa ratkaisemaan ongelmat ennen niiden lisääntymistä. Varmasti. Dynaaminen aikataulu mahdollistaa joustavuuden ja nopean säätön tarvittaessa. Ja kaikki tämä lisää projektien onnistumisastetta, mihin pyrimme. Oppitunti 22. Kodin sisustus. Oletko huomannut, kuinka kodin sisustussuuntaukset muuttuvat näinä päivinä? Ehdottomasti. On kiehtovaa, kuinka ihmiset kallistuvat nyt kestävämpiin materiaaleihin. Oikein. Luin, että kierrätetyn puun käyttö voi vähentää hiilijalanjälkeä merkittävästi. Ja kasvien sisällyttäminen on myös suuri trendi. Ne auttavat puhdistamaan ilmaa ja tekevät tiloista terveellisempiä. Nimenomaan. Tutkimukset osoittavat, että kasvien pitäminen sisätiloissa voi parantaa mielialaa ja tuottavuutta. Ja älä unohda väripsykologiaa. Värit voivat vaikuttaa suuresti siihen, miltä meistä tuntuu tilassa. Kyllä. Esimerkiksi siniset ja vihreät voivat luoda rauhallisen ympäristön. Vaikka eloisat värit, kuten keltaiset ja oranssit, voivat energisoida huonetta ja rohkaista luovuutta. On hämmästyttävää, kuinka paljon ajatusta menee viihtyisän ja kutsuvan kodin luomiseen. Ehdottomasti. Henkilökohtaisilla yksityiskohdilla, kuten perhekuvilla tai matkamuistoilla, on myös valtava ero. Ja mikä parasta, sen ei tarvitse maksaa omaisuutta. DY-projektit voivat olla hauskoja ja budjettiystävällisiä. Totta. Verkossa on loputtomia ideoita, jotka inspiroivat luovuutta ja tekevät sisustamisesta nautinnollisen. Oppitunti 23. Edistyksellinen hotellipalvelu. Oletko huomannut, kuinka kehittyneestä hotellipalvelusta on tullut viime aikoina? Ehdottomasti. On kiehtovaa, kuinka yksilölliset kokemukset voivat todella parantaa vieraiden oleskelua. Oikein. Luin, että henkilökohtaiseen palveluun keskittyvät hotellit voivat lisätä vieraiden tyytyväisyyttä jopa 20%. Siinä on järkeä. Onnellinen vieras palaa todennäköisemmin ja suosittelee hotellia muille. Nimenomaan. Ja kyse ei ole vain palvelusta, myös tunnelmalla ja mukavuuksilla on valtava rooli. Varmasti. Tiesitkö, että 70% vieraista ottaa huomioon hotellin mukavuuksien laadun valitessaan yöpymispaikkaa? Vau, se on merkittävä tekijä. Entä henkilöstön koulutusnäkökohta? No, jatkuvan henkilöstön koulutuksen on osoitettu parantavan palvelun laatua, mikä johtaa positiivisten arvostelujen lisääntymiseen 15%. Se on vaikuttavaa.
Se todella korostaa, kuinka tärkeää on panostaa henkilöstön kehittämiseen. Ehdottomasti. Lisäksi hyvin koulutettu henkilökunta voi käsitellä vieraiden valituksia tehokkaammin, mikä on ratkaisevan tärkeää. Älkäämme unohtako tekniikkaa. Monet hotellit käyttävät sovelluksia sauvattomaan sisäänkirjautumiseen ja palvelupyyntöihin. Kyllä. Teknologia voi virtaviivaistaa toimintaa ja parantaa yleistä vieraskokemusta.